Joukko suomalaisia menetti lomastaan kokonaisen vuorokauden lennon myöhästymisen takia. Lentoyhtiö järjesti välilaskupaikassa majoituksen ja kuljetukset, mutta matkalaiset joutuivat odottamaan jatkolentoa 24 tuntia. Lähdimme selvittämään, onko lentoyhtiöllä korvausvelvollisuus ja miten korvausta haetaan. Tutkittuamme EU:n vahvistamia lentomatkustajien oikeuksia totesimme, että meillä on mahdollisuus korvauksiin. Korvausta voi hakea suoraan lentoyhtiöltä tai käyttää erilaisia palveluja. Me päädyimme palveluun nimeltä AirHelp. AirHelp, koska hakemuksen voi tehdä suomen kielellä, hakemus on selkeä ja nopea täyttää ja palvelumaksu on kiinteä 25% korvaussummasta. Nyt käymme läpi korvaushakemuksen täyttämisen kohta kohdalta. Lähtölentokenttämme oli Helsinki-Vantaa ja lopullinen määränpää Las Palmas. Alasvetopalkit helpottavat monessa kohtaa hakemuksen täyttöä. Jatkolento oli Barcelonasta. Ja siellä ongelmat alkoivat, lento myöhästyi. Ja yli 3 tuntia. Tilanne oli sekava, en muista minkä syyn lentoyhtiö antoi. Seuraavaksi täytämme lentoyhtiön nimen ja lennon numeron ja lähtöpäivän. Hyvältä näyttää. Jatketaan siis hakemuksen täyttöä. Ensiksi nimi, sähköpostiosoite ja sitten keksimme salasanan. Matkustin yksin. Samalla varauksella ei matkustanut muita. Varaustunnus löytyy esimerkiksi sähköpostista. Ja lopuksi voimme lyhyesti kertoa selventäviä seikkoja. Sitten on vuorossa allekirjoitus, mutta katsotaanpa ensin vielä hinnastoa. Hinnasto näyttää varsin selkeältä. Minulle pitäisi jäädä 400 euron korvauksesta 300 euroa. Allekirjoitus hiirellä tuntui todella vaikealta, mutta onneksi kentä voi tyhjentää moneen kertaan, kun myös nimikirjoitus näyttää suurin piirtein oikealta. Seuraavaksi täytämme osoitetiedot. Ja lopuksi on vuorossa korvaushakemuksen lähettäminen. Sen jälkeen AirHelp pitää lopusta huolen. Myöhemmin pyydettiin lähettämään kuva passista. Sen voi esimerkiksi skannata tai ottaa kuvan vaikka kännykällä. Muuta ei sitten tarvikkaan tehdä. Nyt jäämme vain odottelemaan AirHelpiltä tietoja hakemuksen etenemisestä. Siitä kerromme seuraavassa jaksossa.